Se on Vespa morjes. Mä ajattelen tehdä tämmöisen yleisen fiilistelyvideon tässä nyt. Jakaa omia mielipiteitä, omia fiiliksiä. Nyt on lähipäivin ollut aika alakuloiset, fiilikset. En ähm. mä tiedä jotain semmoista, niin kuin, kun herää, niin lähtee heti jotenkin päivä huonosti. En tiedä. En tiedä, otuksen se unirytmeistä ruokavaliossa, missä johtuu. Ollut vähän niin kuin heikkoa Mä oon miettinyt, että voisi jossain vaiheessa tehdä viikon Se olisi vähän nollattua kehoa. Mä oon huomannut, että mä oon todella paljon nyt syönyt tota... Suklaata, että on semmoinen niinku jonkinlainen sokeriaddiktio. Et, et, Viikossa menee varmaan viisi suklaalevyä, melkein joka päivä menee suklaalevyä. Että sitten kun herää, niin tuntuu, että on semmoinen kärttyinen fiilis että tavallaan, että ehkä keho tarvitsee sitä suklaatsi. Että niin kuin. Mä on tässä kahvia muuten pitkästä aikaa. Niin tällaista. Mutta mä ajattelin tässä nyt sitten vähän avautuu siitä, että pistää vähän miettiä. Aika moni tietää jo, mikä tämä homma nimi on, mutta mä halu, halu, haluan avata vähän tätä lisää nyt tässä. Olette varmaan huomannut paljon uutisointeja, mitä on tuossa nyt, mitä Suomi suunnittelee ja mitä Alexander Stub suunnittelee ja mitä NATO suunnittelee ja muuta. Niin, niin onko ollut yhtä uutista, että näin rauhaa suunnitellaan, näin luodaan diplomatiaa? Ei. Nyt oli jossain, että, että Venäjä saattaa hyökätä kahden vuoden päästä Suomeen. Et nyt täytyy varustautua ja sitten on, nyt on tehty sitten sopimus Ukrainan kanssa myös sitä, että rahoitetaan Ukraina joka vuosi. Rahoitetaan Ukrainaa sotimiseen. Jos Venäjä hyökkää kahden vuoden päästä, eikö se on aika pitkä aika luoda diplomatia ja rauhaa. Miksi ei ole luotu se? Miksi ei ole? vastoin pistetään rajaa kiinni. Kaikki yhteyksi vähennetään. Tämä on niin kuin sodan, sodan julistamista. Että Suomi tässä on enemmän niin kuin, nyt, nyt niin pärskinyt Venäjää päin. Jos nyt joku päättäjä on tästä jotenkin, että mitä? mitä? Mitä nyt? Että, onko jotain muut vaihtoehtoja? No tässä, tässä on nyt sitten, mitä voi tehdä. Okei. Okay. Rauhan neuvottelut. jonkinlainen pohja. Valmiiksi. Venäjä olla hyökkäämättä Suomeen. Se on hyvä kohta sinä, eikö Joo, okei. Okay. Toinen on se, että Suomi ei enää sitten rahoita vaikka Ukrainaa ja muita. Suomi vetäytyy Natosta. Eli se on, kuuluu hyvin rauhaehtoihin, koska se sitten se on Venäjän kautta, kannalta hyvä juttu myös. Venäjä hyökkää Suomeen ja Suomi ei pääsmeröi Venäjän suuntaa. Avataan kauppasuhteet. se sopii, se sopii diplomatian rauhaan ja Suomelle hyödy hyödyksi. Venäjän talous on noussut, jos katsotte ihan tilastoja, niin Venäjän talous on noussut tässä tilanteessa. Sitten on tullut enemmän omavarainen. Ja sitten okei, okay, no Venäjä varmaan loppuu ruokaa ja kaikki. Tietysti kuinka iso maa se on. Ja nyt kun sitä ruokaa ei voi viedä muihin maihin, niin jää ittele enemmän. Siellä on paljon halvempi. No Tucker Carlson kävi siellä ostoksissa, niin siellä saa paljon enemmän ruokaa kuin dollarilla. Et perus niinku, siellä on ruoka halvempaa, myös tietysti kuin Suomessa. Öljy, kaikki. siellä menee hyvin. Niin kannattaisi kovata nyt ne, että me saataisiin jo, niinku Suomen talous nousuun, niin se on nyt jo lähtenyt, mennyt päin vittuun, kun me ollaan hassattu rahaa joka puolella, yli tukraada ja muuta, ja Niinku Terveydenhuollosta on karsittu ja kaikkea ei tällaista näe. Et, et, samalla voitaisiin muuttaa se alamäki ylämäksi Tai niinku mennä se on se hyvä suuntaan. Eli avataan kauppasuhteet Venäjän kanssa. Siinä on aika paljon. Sitten ruvetaan saamaan sieltä myös halvempaa öljyä. Eli kun hinnat on noussut, niin ne voisi nyt tämän jälkeen laskea. Olisi mahdollista laskea hintoja kuin öljy. On, Öli, öljyhinnan nousuhan nost, tuli nostaa kaikkien hintoja. Miksi? Miten mitä öljyhinnan nousu voi vaikuttaa ruoahintaan? Eihän, eihän se ole yksi sama asia. No, koska sitä ruokaa kuljetetaan vaikka, äh, vaikka Keski-Suomesta, Turkuun. Ja öljyä, se kuljetus tulee maksaa enemmän. Pakkausmateriaali monesti on öljyä, eli muovit ja muut. Se tulee maksaa enemmän pakkausmateriaalit. Eli siihen tulee siivua päällä, niin sitten sitä siivua pitää laittaa se hintaan. Mutta tulevaisuudessa me saadaan halvaa, halpaa, kaasua ja öljyä, jos tämmöinen rahasopimus tehdään. Niin mitä se tarkoittaa? Me voidaan laskea hinnat normitasolle, jos me halutaan, Tämä voidaan pitää samalla ja sitten saada vähän enemmän siivua siitä. Sitten verotulen kautta tulee sitten takaisin valtiolle ennäspäin. Mutta mieluummin tässä laskea, koska ruoat ja tämmöiset on ihmisen perustarpeita. Eli nyt voitaisiin se alamäki kääntää ylämäksi, jos nyt haluu, no se voi nähdä myös toisinpäin, jos alamäki on helpompi, ylämäki on vaikeampi, jos miettii niin fyysistä, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Ja sitten tota, tämä suunnitelmat ja kaikki tämmöiset näin, tässä on koko ajan niin maatorilla alasajo, kaikki tämmöiset näin, niin ne, ne voitaisiin kääntää ihan ympäri tässä. Ja pikkuhiljaa tässä se puhdistus, eli sitä, nyt kun nämä kojutut on koko ajan palestunut ja palestunut ja palestunut, ja meillä on nyt, on, on, siitä on satoja tutkimuksia nyt siitä, että nämä piikit on, on tota ollut haitallisia. Aa, ja ihan muutamia, missä on sitten sanottu, että ei kun ei, itse asiassa vähän sydänsairauksia ja muuta, mikä on ihan bullshittia. Se on täyttä bullshittia. Se on tämä makekontrollia. Valheellista ja semmoista. Niin tämä koko homma voidaan nyt kääntää sitten hyvään suuntaan. Se vaatii vain toimenpiteitä. Meidän pitää laittaa kiudut, Sanna Marinit, Nohinekit, kaikki nyt vastuuseen. Näistä asioista, mitä tässä tapahtuu muutama vuosi sitten. Se on nyt aivan selkeä. Te voitte katsoa sairastilastot, ihan viralliset sairastilastot viime vuodelta, edellisvuodelta, sitä edellisestä edespäin. Te näette siellä valtavan nousun, ylikuolellisuudessa valtavan nousun, niissä on suora ajallinen yhteys siihen, kun meillä tuli 5 g ja sitten kun aloitettiin piikittää, että se nousi vielä enemmän. Eli näin niin kuin toimii yhdessä. Ja se on nähtävissä ihan jokaisessa maassa. Me nähdään semmoisia maita, mitkä ei antanut piikkejä, ja me nähdään sitten semmoisia, missä ei ole 5 g ja muuta, niin siellä on mennyt vähän eri tavalla. Se... näitä on tutkittu, on paljon tutkimuksia tästä, MKR-sivuilla oli sitä aika hyvä isä missä oli niin kuin satoja tutkimuksia näistä, niin niitä ei enää voi ohittaa. Koko ajan tulee lisää. Mutta tämä rauha juttu ja tällainen. Eli me ollaan menossa koko ajan positiivisen suuntaan. Sitten tässä samalla on tämä niin, kuin niin sanottu fake alien invasio juttu. Eli valitettavasti tulee, en, en tiedä onko vaan ihmiset sitten niin sekasin tai muuta, mutta Suomen Galaktiisen liiton Facebook-ryhmässäkin on, on kaksi henkilöä, mitkä vähän epäilyttävät heidän motiivit. Joko he on ei ole niin tietoisia itse, tai sitten tekee tarkoituksella sen. Jompi kumpi, mutta se, että heiltä tulee sitten aina tiettylaisia viestejä, että muun muassa tämmönen kuin ihmiskunnan liittolaiset, joka on tämmönen hämärä ryhmä, joitain avaruuslajeja, mitä ei, ne ei sano, ketä ne on ja muuta. Ja niiden viesti on sitten välillä vähän semisti positiivinen, mutta 99 prosenttia se viesti on, se on samanlainen vähän eri sanoilla, sitten siinä on sellainen kuvailla, ja ihmiskunnan liittolaiset. Siinä on aina tälleen, että, tota, että ihmiskuntaan yhteyksillä olevilla avaruuslajeilla ei ole hyvät ajatukset. Heidän tarkoitus on ihmiskunnan resurssien hallintaan ottaa. Se on aina täällä ympäri pyrkiä, että ne lajeilla tällä. Siinä ei eritellä niitä lajeja, se on eka red flag. Ne ei kerro, ketä ne on, se on eka red Toinen on se, että ne ei erittäneet lajeja, kenestä puhuu. Koska jos ne puhuisi, että on näitä negatiivisia reptiliaaneja. Niin, se on vähän eri. Okei, sitten mä tiedän, että okei, niitä on, on, on positiivisia lajeja, on negatiivisia lajeja. Ja se, että on myös positiivisia reptiliaaneja negatiivisia reptilejä ja positiivisia. Niitä on moni eri lajeja. Ja se, että yhden lajin sisällä, ne, jos me katsotaan maapallot, on ihmiset on kaikki pahoja. Tai ihmiset on kaikki hyviä. Ei se ole näin. Ei tietenkään ole. Voidaan ottaa, tuolla on hyvä ihminen, tuolla on vähän pahempi ihminen ja niin edespäin. Me voidaan vertailla niiden tekoja. Se on tavallaan niissä pahoissakin on sitten niitä, mitkä on kapinoista paha vastaan. Ja tälleen, niin tota, se on eka Fred, toi on aika iso Fred, no Red flaggi, tuolla tavalla. Se, että yleistetään, että kaikki on. Ja kenen pussiin se vetää? Se vetää sen alien, feikaton alieninvasio pussiin ja siihen, että pelätään kaikkia, ei eri niitä, jos, se kerto, jos ne olisi kertonut reptilianit, että mä tiedän, että okei, okei, nämä on nyt se, okei, nyt tiedetään, hyvä homma. Miksei ne kerro, koska siellä taustalla luultavasti on juuri ne reptilianit. Ne haluaa, että me pelättäis kaikkia sitä avaruusyhteyttä yleisesti, koska ne tietää, että ne on hävimässä sitä hallintaa ja niitä resursseja on hallittu jo, eli ihmis kuntaa, meidän, meidän niin kuin aikaa esimerkiksi, 84 on homma, niin, siellä on, niin kuin, siellä on niitä ihmisiä, joilla on näitä, enemmän niitä negatiivisia geenejä, ja sitten niitä on hallinnut myös nämä avaruuslajit, jotka on aika hörhä. Okei, okay, tähän ei tarvitse uskoa. Ihan sama, ei tarvitse uskoa siihen. Mutta jos se käyttää tätä toimintaa, niin tämä toiminta on ollut todella negatiivista ja orjuttavaa. Jokaisessa maassa on käytössä meillä orja enemmän ja vähemmän me ollaan myyty meidän aikamme pois ja niin edespäin. Sitten on näitä, jotka tekee sellaista duunia, että ne oikeasti on todella onnellisia siitä duunista ja niillä on hyvät aikataulut ja on mukava työympäristö ja on mukavaa duunia ja on kaikki on niin kuin mätsää täydestä ja ne on onnellisia siitä, niin propsit siitä, propsit siitä. Ja no homma. Ja näin se parhaimmilla onkin. Mutta sitten on todella paljon ihmisiä, mitkä on, ne tekee ihan suoraa orenaista, eli ne ei tykkää siitä duunis, mitä ne tekee. Aa, ne ei, se stressauttaa ne aikataulut. Joutuu olemaan siellä pitkään. Se vaikuttaa niin mielen mielentiloihin. Sitten viikonloppuna, viikonloppuna sit nollataan ja ryypätään. Ja sitten se on sitä samaa luuppia. Se takia se arvan pyörä, kun se aina alkaa uudestaan se rytmi. Maanantaina alkaa taas se ja sitten perjantai päästään ulos sit ja hauskutella ja sitten taas, sit taas lähdetään siihen. Okei okay, joo. Eikä siinä mitään pahaa, jokainen saa tehdä se, jos haluaa, mutta tota, se, että systeemi voisi olla parempi. Ja siihen me ollaan lähetty, me ollaan hätä, sen takia me ollaan täällä, sen takia minä olen täällä, sen takia moni muukin on täällä tässä ihmiselämässä, että me vo, ollaan voitu tulla tänne muuttaa sitä järjestelmää. Mutta tämä, että me voitaisiin katsoa sitä, että meillä on, niin kuin, on kolme eri tasoa. Yksi on se hypnoosi-unitaso. Se, missä vaan oot siinä, sä oot se orja. sä et edes tiedä, että sä oot se järjestelmäoria, ja pahimmillaan sä et edes halua tietää. Ne, jotka tulee vähän herättelee sua, niin saa, ne strikkeröi sua, sit sä kiellät näin ja uh, pistät pääpuskaa. Eihän, eihän, Suomessa Venäjä paha, Venäjä paha ja tota, USA paha tai niin edespäin. Trumpi paha, Biden hyvä, Miten se menikään. Aa, tämmöisiä juttuja, tiiäksä? mutta se, että se on ekataso, että ei tiedostaa sitä, että on orja. Ja sehän on niin kuin, se on, niinku, on niinku aika halukka välttämättä tiedostaa. Toinen taso, on, että tiedostaa, että on orja, mutta silti on orja. Ei välttämättä vaikuta siihen omaan juttuunsa, tekee vaan sitä, mutta tiedostaa, että pikkuhiljaa on ehkä ruvennut heräilemaan sieltä. Se on ihan hyvä taso, koska sitten se on aloittanut sen. Aluksi pitää tiedostaa se. Sä et voi parantua. Sun pitää aluksi tiedostaa sairaus, että sä voit parantua siitä. Ja sitten kun sä tiedostat sen, että sä oot orja, sä oot systeemis, mikä on pohjimmiltaan mätä ja tarkoitettu ihmisten on aina ollut. Se hyödyttää elittiä ja muut sitten ei hyödy siitä. Mitä korkeammalla on, sitä paremmin on asiat, mutta aina on joku yläpuolella, joka hallitsee. Poliitikot saa parempaa palkkaa, niillä niin on enemmän oikeuksia, voi, niitä ei voi haastaa oikeuteen, kun ne on poliitikkoja niin edespäin. mutta niiden yläpuolella on taas joku muu taho. Siellä on ehkä EU, joku veffit ja tämmöiset näin ja niin edespäin, niitä yläpuolella on joku niitä... Se menee aina tälle, tälle systeemi, tai työpaikalla siellä on joku vastaava, mikä on sun yläpuolella, sitten sen yläpuolella on pomoja ja niin edespäin. Ja sitten sieltä aina ylhäältä tulee ne säännöt, niin kun sit menee alaspäin. Ja sitten se on niin monet tekee sitä, että ne tietää, että se on väärin, mutta koska muuten ne saa työpaikasta potkun, niin ne ei, ne ei tee muuta. Valitettavasti tämä agenda on ollut paljon meidän mediassa. Tietoisesti vääristelee asioita, ottaa asioita kontekstista. Trump oli uhkailu verilöylyllä todella pahasti, todella paha juttu. Sitten kun katsoo sen jutun, niin kun, että jos hän, hänestä ei tule pressaa, niin se tarkoittaa, että autoteollisuudet tulee verilöyly. Se oli tämmöinen kielikuva. Se puhuu autoteollisuudesta, mutta se oli kerttu, niin että hän tarkoittaisi ihmis, ihmisille verilöylyä, että hän niin kun, tappaisi porukkaa, jos hän te Eli se oli ihan tarkoituksella tehty täällä. Sitten, sitten, oli toinen uutinen, kun oli Trumpista, että se myynit kenkiin, tuolla oli se MTV, 3 ja igs oli, että paikalla haisi kannabis. Viitataan siihen, että Trump niin kuin hengailee huumeiden käyttäjien kanssa. Se unohdettiin mainita, että se on muuten sen osavaltio, missä on yleistä polttaa kannabista, kun se on siellä laillista ja se on siellä lääkkeenä ja se on laillista siellä, niin tota, yleensä isossa tilaisuuksissa se on haisee vähän kannabis. Unohdettiin mainita, mutta kerrottiin kyllä, että se haisee, mutta ei kerrottu, että se osavaltio on osavaltion kyseessä. Eli sillä luodaan sellaista narratiivia. on tätä tehnyt ihan joka päivä tekee tätä uutisissa. Öö, aika moni mun kanava on seuraa, ei kato uutisia itsekään, en seuraa niitä. Aina niitä tulee Facebookissa vastaan, kun joku linkittää jonkun ja muuta, niin sitten näkee taas se jutu, että... Ulla. Ja kyllä mä, mä, mä niin kommentoin jokaiseen mitä Facebookista tai Twitteristä tai jossain tulee vastaan, niin sinne kommentteihin, että tai kun sanotaan, että nämä nyt valmistellaan no, NATOa NATO ja täällä, että hei, voitteko valmistella sitä rauhaa, kiitos. Koska ruvetaan valmistella rauhaa. Jos nuo rahat, mitä laitetaan Ukrainaan ja no, muuhun, niin jos ne pistettäisiin niin rauhaan ja rauhaa omaan kansan hyvinvointiin, niin ansit menis aika hyvin. Mä ei ollut luotu se pelko, että Venäjä haluaa hyökätä Suomea, mutta ei halua. Ei Venäjä hyödy Suomesta mitään. Ja sitten varsinkin, jos me avattaisiin ne kauppasuhteet uudestaan, niin sitten sit olisi vielä vähemmän syytä hyökätä Suomeen, koska meillä olisi silloin niin kuin rahallinen hyöty molempiin suuntiin. Ja vele velekset toimisi keskenään taas. Eli tämä on mun viesti kaikille päättäjille, jotka valit valitettavasti on. Pimeiden voimien korruptoituneet, no pimeät voimat on korruptoinut ne. Raha on korruptoinut, valta on korruptoinut, ahneus, ilkeys, niitä on uhkailtuu. Erilaisia juttuja, mitkä vaikuttaa siellä taustalla. Tietyt piirit, missä ne on pyörinyt, ne on oppinut, sieltä vähän vääritä tapoja toimia. Että okei, näin pitää tehdä, pitää vähän, vähän pitää niinku sörkkiä aina sitä vastustajaa tälleen. Vähän, vähän niinku kiusata. Että niinku Stubbikin esimerkiksi tota, jossain se voittopuheesta jossain, niin sen piti sitten mainita, mainita joku, en muista mikä se toinen niin poliitikko, että, että tällä ei nyt ollut tällä kertaa vatsa löysänä. Vähän niin kuin piti, piti niin kuin piikittää siitä, että jollain joskus ollut vatsa löysänä. Että niin tämmöistä kiusaamista, ja siellä poliitikot harrastaa todella paljon sitä, että ne painaa toisia alaspäin siellä, ne pääsee itse ylös, ja eikä siellä ole semmoista niin kuin järkevää sydämellä, Sydällä, sydämellä ei tehdä asioita, vaan raha edellä tehdään, ketä hyötyy, uh, hyötyykö itse sitä samalla, uh, niin Ja sitten on se ryhmäkuri, se oikein voi muuttaa asioita, ja sitten siellä on joku yksi, yksi henkilö päättää, miten se ryhmäkuri sitten menee, eikä ryhmä. Eli siellä on niinku... Ja siellä on valitettavasti taustalla, jos siellä olisi jotain Venäjä-agenttia taustalla tässä kohdistaa aivan hirveästi. Siellä on valitettavasti lännen eika-aika-kerta. Meillä on historiassa tapauksia, joku CIA on vaikuttanut. M-Cooltra. Oli muun muassa Suomessa aikoinaan myös se projekti. ja no, MTV3 se osti. Ja sitten nämä, nämä tota, oliko se CNN vai mikä osti MTV3, ne suoraan niin te sitä tätä. Tuota, tulee se uutinen. Ja BlackRock Vanguard hän omistaa suoraan niinku osakkeita noista alva ja muista. Ja niillä on tietyt narratiivit tulee joka vuosi, okei nyt on tää. Silloin aikoina muistaakseni oli se, että Trumpista piti keksiä. Se piti vaikka persistä vetää se negatiivinen uutinen Trumpista. Että niin miksi meitä edes kiinnostaa USA-jutut noin paljon? Miksi pitäisi Trumpista uutisoida? Ketä kiinnostaa? Ei se ole meidän perässä. Ei, ei, se ole meidän vaalit. Joka päivä sitten piti vaan tehdä joku negatiivinen uutinen. Me ollaan Suomessa, miksi me keskitytään? No kun sen takia, että se oli se teema, silloin piti keskittyä. Mistäkö ne ohjeet tuli? Mm. Sitten oli tietysti tämä K-juttu, sitten piti koko ajan pommittaa, ja nyt ollaan käännetty ympäri sitä, että okei, no ei, ei meillä ollutkaan ne täynnä Oli tutkimus, että ei ollutkaan täynnä tota, Se äh, sairaanhoitopaikat. Siellä oli pahimmillaan K-jutut vei kolme prosenttia sairaanhoitopaikoista ja sitä me, sitä me, silloin sanottiin silloin, että nämä ei, uutiset ei pidä paikkaansa, ei ne ole täynnä. Ja kun ne pysty näkemään ihan sieltä niin kuin, jostain THL sivulta tai muuta, että miten, miten ne sairaanhoitopaikat menee. Ja siellä oli vapaana paikkoja niinä päivinä, kun väitettiin, että ne on täynnä. Niin tota, se oli salaliittoteoria sillä. Nyt se on, nyt se on taas faktaa. Että niin kun... Ja aivan hullua oli se, että uhkailtiin ja painostettiin ja muuta ihmisiä ottaa niitä piikkejä. Työpaikan menettämisen uh uhalla ja niin edespäin. Piikkejä meidän piti toimia. Miksi pitäisi ihmistä uhkailla ottaa oman terveytensä vuoksi jotain piikkiä? Tai muiden, muiden sehän niin kuin mainitsitte, muiden te ota sen takia, että vanhukset ei kuole niin edespäin. Pitää ajatella muita. Mutta jos ne vanhuksilla auttaa ne piikit, niin miksi sun tarvitsisi ottaa? Ei se logiikka niin toiminut. Okei, ehkä ne piikit ei toimi. No jos ne piikit ei toimi, niin miksi sun pitäisi ottaa? Jos ei se silloin, ei auta silloin, Jos se toimii, sun ei tarvitse ottaa. Jos se ei toimi, niin sitä ei ainakaan kannata ottaa. Et niin kuin, siinä voi vaan niinku omaa kehoa Ja haluuko luonnollisen immuniteetin vai haluuko se jostain muualta, ja sitten, kun, jos katsoo sen lista, mitä ne sisältää, ja lähtee tutkimaan, miten ne kaikki aineet vaikuttaa. Niin. Ja se, että Suomessa ei tehty mitään tutkimuksia täällä, luotettiin, että Pfizer on tehnyt ne jo. Täällä ei esimerkiksi lääkärit ei saanut ottaa niitä ja pistää vaikka mikroskoopi alle tai katsoa, mitä ne sisältää. Ei saanut tehdä testejä täällä. Ei saanut. Niin kyllä se vähän niin kuin herättää, herättää niin kuin kello. Kyllä tiedätte nämä kaikki jutut jo. Ja se, että valmistaja ei ole vastuussa, niin mun mielestä se on jo, että on tehty sopimuks, valtio on tehnyt, Suomen valtio on tehnyt sopimuksen, että lääkevalmistaja ei ole vastuussa omista lääkkeistään hälytyskellot pitää soida. Ja Pfizerin omat tutkimukset, ne koitti piilottaa 50 vuodeksi, kunnes ne pakotettiin julkaiseen oikeanan kautta. EUn narsisti Wonderwall Leijel, mikä onkaan EUn pressa, mitä ei ole ketään valinnut sinne. Niin tota, hän oli tehnyt sopimuksia ja muuta ja sitten niistä ne sivut, niin siinä on niin kuin mustaa viivaa Eli Pfizerin ja EU-välinen sopimus on salattu. Sitten sitä tätä koetettiin saa, saa julkiseksi, niin silti ne on vedetty mustaa siellä. Ja niissä, nyt kun, sit, kun saatiin julkin, niin siellä näkyy jo, että eläintestissä kuoli enemmän kuin piti olla ja niin edespäin. Varsin datas näkyy, että kopiikestä tulleet ilmoitukset, haittailmoitukset, on enemmän kuin 50-luvulta tähän vuoteen asti kaikki muut piikit yhteensä. Joo, mutta se, uh, se ei tarkoita sitä, että fakta Rastasta sanoa, että se ei tarkoita sitä, että, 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 että ne aiheuttaisi mitään, että ihmiset raportoivat, että ne aiheuttaa. Ne voi vaan luulla, ne voi vaan luulla että ne aiheuttaa, mutta ei ne välttämättä aiheuta. Uh, ei välttämättä tarkoitakaan. Mutta jos jostain piikistä tulee kymmenen ilmoitusta, ja sanotaan, että 30 prosenttia vaikka niistä on sitten oikeita, ja 70 prosenttia on vaan, niin kuin, no, se oli ajallinen yhteyttä, ei ollutkaan. Niin tota, eikö sama juttu, jos toisesta tulee 100, niin siitä on 30 prosenttia, niin ilmoituksia tulee enemmän, niin silloin niitä haittoja on enemmän. Se on ihan loogista. Vaan loogista. Telastoissa se näkyy, sairaat on noussut. Sitten ei kun, kun tilasto muutettiin, tilasto muutettiin silloin, silloin tilasto, sinne tuli se työterveydenhuolto mukaan. Mutta kun se nousi, oliko se 10 vai 30 kertaiseksi, työterveydenhuolto ei ole 10-30 kertaa enemmän kuin muut niin sairastelut, vaan se on pieni osa siitä. Niin kyllä te ymmärrätte, mikä tämä keissi on. Ja sitten te voitte katsoa, unohtakaa se, Kattokaa vuotta, vuotta 2021, kun tuli se muutos, tätä. ei 2020, miten se meni? No kuitenkin, siellä on 22 ja 23 esimerkiksi, on verta, vertailun dataa, sielläkin on nousua. Meillä oli viime vuoden marraskuussa suurin ylikuolleisuus, koska 40 prosenttia. Ja ylikuolleisuus, huomaa, ei kuoleisuus aina nousee, kun porukka vanhenee niin edespäin. Kuoleisu ylikuoleisuuteen on otettu, otettu huomioon jo ne vanhenevat ikäryhmät. Ja sitten kun ne, ne, on ne jutut. Ei, kun ne on otettu huomioon jo, koska porukka ikääntyy. Kappas vaan joka vuosi. Porukka ikääntyy. Kappas vaan joka vuosi. Ja tota... Porukka ikääntyy ja se on otettu se ylikuoleisuuteen jo huomioon. Kaikki normaalit mittarit on otettu siihen huomioon. Ja sitten ne, mitkä siinä menee yli, eli yli, on, on, on sitä niin ne on sellaisia, mitä on odottamattomia tekijöitä. THL-sivulla sanottiin, että tämä selittyy ähm, koolla sekä ikä, äh, tota, porukan vanhentumisella. No mihin tutkimukseen perustaa? Ei ole mitään tutkimusta, mikä sanoisi noin. Se on heidän arvio, koska ne haluaa tämä siirtää asian si sivuun nyt. Se on se juttu. Ja jokainen voi itse katsoa ja tehdä laskelmia, kuinka paljon koota on ollut sitten katsoa, että kuinka paljon on yleensä kuolemat. Kun nyt ne on nollassa ja sitten se on, ne on niin kuin vaihtunut koho. Eli teet sitä, sitä ne aluksi influenssakuolemat vähentää siitä. Sitten sieltä jää ehkä tuhat tai pari tuhatta tai jotain. Ja sitten katsoa, että kuinka se ylikuolellisuus on. Okei, okay, no siellä on 10 000 vaikka ylikuolellisuus, niin vähennät sitten sen 2000. Siellä on silti 8 000, eli 2 prosenttia ihan jotain muuta kuin koo. Ja se ei sel, selity ikä, tota, porukan vanhenemisella Joka vuosi porukat vanhenee, joka vuosi porukka tekee ää, enemmän. Niin okei, okay, silloin joskus oli ne baby boom jutut. Joo, ne ei tullut silvaa yhtenä vuonna tälleen, vaan se on ollut sellainen pitempi niin kuin jakso, pikkuhiljaa tehdään ja, tehdään ja tehdään. Ei oo mitään silleen, että okay, et, tälle on noussut, ja sitten tässä on tälleen, ja sitten yhtäkin tässä on tälleen, yhtäkin tässä on tälleen. Ei, ei se mennyt silleen. Se ei korreloi silleen. Ja plus, kun ihmiset ei kuole samaa aikaa myöskään, Tuo toi juttu on niin naurettava, että okei, okay, nyt se porukan ikätyminen on se juttu. Ei oo. Ensinnäkin porukka syntyy eri aikoihin, joka vuosi okei nyt syntää ehkä tämän verran, ensi vuonna ehkä tämän verran, tai nyt, se on vähän laskemassa. Ja sitten ei myöskään kato kuole saman aikaan. Kaikki ei kuole yhtäkkiä, että ne, ne syntyy tolleen ja sitten ne kuolee nyt saman vuotena myös. Ei. Vai joku kuolee 60, joku kuolee 65 vuoteen, joku kuolee 70, joku kuolee 55 vuotiaana jo pois ja niin, edespäin, niin... Ihan loogista ajatuksena se ei, mä en tiedä, miten mä nyt menin tänne asti tässä ajatuksessa, mutta No näitä asioita, mitä me käydään nyt läpi, tämä vuosi on se, semmoinen juttu, että nämä, nämä, tulee enemmän ja enemmän valoja. Ne, mitkä on pitänyt päätä pensas, ne koittaa vieläkin pitää sitä, mutta se, se pensassa on, niin kuin se on tulessa jo. Ne ei pysty pitää päätä siellä kauan. Ne, ei henkisesti, se on niin raskasta koittaa valerella itselleen koko ajan, kun niitä tutkimuksia tulee porkkaan. Niin käytännössä ne pakotetaan heräämään. Se on todella raskasta. Se, se tunne on, se jotkut saattaa jopa seota, tulee burnoutteja ja muuta. Henkisesti on vaikeita, mutta se pitää hyväksyä aluksi se ongelma. Meitä kusetettiin, se pitää hyväksyä. Mä olin vankoinnissa mukana, kesti monta vuotta ennen kuin tajusin hyväksyä, että on kusetettu. Meitä kusetettiin. Otin, jotkut otti niitä piikkejä. Teitä kusetettiin. Ja sit pitää laittaa ne ihmiset vastuun. Se, se on ok, te otitte ne sen takia, koska teillä oli se paras tieto, mikä teillä sillä hetkellä oli. Te ette ehkä kuunnellut kaikkia, se on ihan ok. Mä annan teille anteeksi ja mutkin antaa teille anteeksi. Mä en syytä ketään piikin ottanut mistään. Aa, sä oot tehnyt sen niillä tiedoilla, kun sun on ollut ja sut on ehkä painostettu ja niin edespäin. Mutta nyt sun pitää laittaa ne vastuuseen. Teidän pitää saada korvauksia, varsinkin jos on ottanut 2-3 on tullut ongelmia ja muuta. Niin nyt pitää ruveta avata se, ne korvaukset niille, ketkä niitä tarvitsee, koska on paljon ihmisiä, mitkä on sairana ja muuta. Ja paljon ihmisiä, mitkä on pitkän takia sairaan, ei edes tiedä. Ne luot, okay, no nyt tuli sydänongelma jostain. Mutta ne on noussut aivan valtavasti, noin noi sydänongelmat ja muut. Ja sitten ka kaikkea muuta koitetaan mediassa nyt laittaa se, että joo, että nyt lakritsi on se. Ihan niin kuin lakritsi ei olisi ollut muina, muina, vuosina syöty. Että kaiken maailman juttu niin sinne koitetaan laittaa. Mutta se, että tilastot ei yhtäkkiä vaan pomppaa tolleen, koska lakritsisyönti ei ole pomppanut tolleen, niin se ei selitä sitä. Sieltä tulee aina 50, 50, muuta selitystä, mutta sitä ei voida edes miettiä, että ne olisi ne piikit. Sitä ei voida edes tutkia Suomessa. Mutta sitä on maailmalla tutkittu, siinä satoja tutkimuksia. Katsokaa MKR-sivulta. Siellä on lähteet ja listattu ne. Ja jos joku nyt rupeaa multa kyselemään lähteitä noihin, että missä, mikä on, missä, mikä on lähde, mikä on linkki. Mä voin antaa niitä tutkimuksia 5 euroa kappale. 50 mä voin antaa ne kaikki tutkimukset. Tai voit itse hakea sitä mqr sivuilta on sun vaihtoehto. Mulla on nykyään tällä, kun mä tutkin tietoa, niin se vie aika paljon aikaa. Ja ihmisten kanssa väittelyykin aikaa, niin mä, mä en lähde siihen vaan mä sanon suoraan, että okei, mulla on, mulla on tätä informaatiota, mulla on myös mm. kaukokatselusta, on, on, paljon tutkimuksia, yli sata tutkimusta, niin 5 eurokappale. kappale, saat kaikki, yli, yli sata tutkimusta kaukokatselusta, saat 50, videolla eurolla yhden. Siellä on muun mm. muassa CIA, CIAÖn tekemiä tutkimuksia. Sitten on vaihe, mitä sä voit pyytää noista nossia. Sä voit hakea ilmaiseksi ne itse. Käytät oikeita hakusanoja, käytät hakukonetta. Niitä löytyy kyllä. Ongelma on siinä, että ihmiset vaatii muilta sitä työtä. Anna nyt ne linkit tohon sun väitteisiin. Anna ne tutkimukset. Mä ymmärrän sen sitä tietoa, mutta ei ne halua sitä tietoa edes. Koska ne ei itse hae sitä. Ne voi itse hakea sen. Ne haluu väitellä, se on se juttu. Sen takia ne pyytää toiset, anna ne todistaa sun näkökulmas. Ei mä täällä todistamassa mitään. Mä kerron sen tiedon, minkä mä tiedän totuudeksi. Munosta on sitä informaatio, jos sä haluat kuluttaa mun aikaa, että mä niin haen sulle niitä juttuja, niin sit, sit mä pyydän sitä massia, per tutkimus. Sulla on mahdollisuus hakea niitä ilmaiseksi itse, Eli nämä ihmiset voi hakea sitä informaatiota ilmaiseksi itse. Ei ne tee sitä. Mä oon antanut sellaisen vaihtoehdon, että okei, okay, uh, vieläkin kaikki. Uh, vaihtoehto 2, oot hiljaa ettei mitään. Vaihtoehto kolme, haet itse ne tiedot. Sitten ne yleensä jää siihen, että, tota... tavallaan siihen kakkosvaihtoehtoon, että ne ei suostu maksatutkimukset ei eteenpäin itsekään tutkimuksesta, ne jatkaa väittelyä sillä nolla informaatiolla, mitä niillä on. Ne jatkaa vaan väittelyä, että miksi sä sä antaa. Nyt saat ihmisen, sä oot paha ihminen, kun sä pyydät rahaa, niin sun, sun, sun aika maksaa, mutta minähän teen vain vapaaehtoistyötä ilmaiseksi. Okei, pientä palsausta tässä. Mm. Se, on, se on jännä, miten välillä on niin uppo noihin ansoin tavallaan, koska aika paljon on suuri osa ihmisistä kuitenkin ymmärtää nämä asiat ja tietää nämä, ja tota, itsenäisesti jopa tutkiikin asioita. Mutta sitten on aina muutama, aina yksi tai kaksi, mikä laitetaan trikkeröitymään ja vaatii väittelen, väittelen asioista. Uh, väittelykin on ihan hyvä, jos on niinku, uh, sillä pohjalla, että halutaan oppia oikeasti rehellisesti asioista eikä vaan sitä, että halutaan olla oikeassa. Sitten kun niitä tutkimuksia tulee, niin sitten ruvetaan kir kir kirsinka poimia niistä jotain, yksi joku, mikä on just sitä mieltä, mitä itse on. Okei, okay, hei, täällä sanotaan, mutta tässä katsoa, niin eihän, eihän ole todellista. Tää, tässä oli tehty virallin tämä testi. No, et, juu, no, siinä varmaan on semmoinen, mutta katoppa nämä viisi muuta. En kato, kun tämä on nyt tämmöinen, että se on, mä olen oikeassa. Tämä on, niinku, on, vähän tällaista. Ei minäkään tiedä itse kaikkia asioita, sen takia mä haluankin, että ihmiset tekee omat tutkimustyöt, tekee niistä omat päätelmät. Se on ihan turha väitellä jonkun toisen kanssa, mikä on eri mieltä, koska jokaisella oma totuus myös. Ja paras on se, että harjoittelee kakoketjelmistä itse, harjoittelee astraaliprojektiota itse ja panostaa siihen muutaman kuukauden. Voi tulla johonkin tuloksi. Jos sen avoimesti tekee, niin kuin ihmiset on tehneet, niin on huomannut, että okei, tässä onkin jotain perää. Ja on paras sitten itselleen todistaa, pistää, sekoittaa korttipinka ja pistää kaapin päälle ja sitten kirjoittaa turumista ja katsomassa päällimmäisen kortin, koska sä voit lennää seinällä läpi ja niin Mutta se, että lähdetään luomaan rauhaa, ja mä toivon teitä muitakin, jokainen teistä, kun on Facebookissa, on Twitterissä, missä tahansa, Telegramissa, Aina kun tulee joku sotauutinen tai muuta, niin, tai että nyt aa, Stuppi valmistelee Suomen sotakalusta, tai mitä tahansa, niin kommentoikaa siihen aina, että millä tavalla Stupp voisi luoda rauhaa. Kommentoikaa aina se jotain, muistakaa mainita se rauha sieltä, että aa, käytetään aikaa rauhalomiseen. Ja ehkä jossain vaiheessa tähän sellainen yhteismassa meditaatio, koska meditaatiolla on tutkitsutin vaikutuksia. Se, että jos henkilö, joka on stressantunut, jonka perheessä on paljon stressantuneisuutta. Ja tämä yksi henkilö meritoi, rentoutuu, rauhoittuu, hän itse rauhoittuu. Hänen energiat vaikuttaa sitten muihin, hän ei enää muille. Niin hänen äitinsäkin vähän rauhoittuu. Ja se koko perhe onkin vähän yhtäkkiä rauhallisemmassa fiiliksissä. Eli se on ihan yksinkertainen esimerkki siitä, mitä homma toimii. Ihminen, joka pärisee muilla on viha on viha on muuta, mutta se meritoi, se luo itsensä parempiin fiiliksiin, niin se vaikuttaa se ympäristöön. No mitä sitten, kun tuhat ihmistä tekee tätä? No ne hymyilee sitten kadulla vähän muille ja ehkä on ystävällisempiä kuin joku tilanne tapahtuu ja muuta, niin on vähän ystävällisempiä. Niistä. Niin se vaikuttaa totta kai ympäristöön. Ja tästä on tehty tutkimuksia, on saatu alueiden tota, rikollisuus jopa laskemaan tämmöisellä no, väkivaltaisilla alueella. Ja niistä on otettu ajalliset tekijät pois, okei, okay, no, no, ehkä silloin oli joku loma-aika tai jotain, että se vaikuttaa, mutta niitä on tehty useampia testejä eri, eri paikkoihin, ohjattu sitä energiaa ja niin edespäin. Niin me voimme tehdä meditaatio, tämmöisen massameditaatio jossain vaiheessa, millä luo, luomme Suomen rauhaa. Ees kun kahdeksas päivä on auringonpimennys. Kello 21.18 vai 21.08. Muistaakseni 21.18. 8.4. eli ensi kuun Kaksi päivää on Suomen aikaa se aurinko pimennys Amerikoissa, mikä ei näy vissiin Suomeen, niin teemme silloin meditaation luodaksemme Amerikkoihin rauhaa. Että siellä menisi vaalit hyvin, että siellä niin kuin asiat järjestyis. Ja aika hyvin suuntaan on nyt mennytkin siellä asiat. saatin saatiin kiinni näistä lapsi jutuista. Ja tota, sillä oli aika vähän samaista menikin ollut kuin Epsteinilla. Sillä oli jotkut maalaiset tunnelit ja niin edespäin siellä. Isot kartot ja meiningit. Ja tota, sillä oli sellaisia valkoisia tyttöjä ollut tota, mitä oli sitten alaikäisiä 15, 16, mitä ne oli 14, jotain tämmöistä. En ole tutkinut sen enempää, mutta näin yhden video, missä oli tämmöinen tyttöjä ja sitten se oli niinku siinä niinku muiden niin sanotusti ja sitten video sitä pyydettiin videolla sanoa jotain tiettyä asiaa, no kuitenkin niin Pedidi on nyt sitten otettu kiinni, siitä on tehty iso raidi. Sitten samoin haikoihin tuolla sitten se Amerikassa joku silta sortu. En muista mikä se alue tarkemmin on. Ja niissä on automaattiohjaus niissä siinä laivassa sieltä samu valot ja muuta, että se, niin se rupeaa kääntyä sille, että tässä on niinku, se tolppaa, se, te olette nähnyt varmaan se video, niin se kääntyi sille, että se, se niin ihan selvästi menee siihen, että se ei voi mikään ole, niin kääntövirhe, että siinä kerkeä niin paljon kääntää sitä ympäri ja näkee sitä, ja, että se oli selvästi niin otettu se ohjaushaltuun, kauko-ohjaukseen tai haksattu se jotenkin siihen. Miksi? Miksi se siltä romahdettiin? joku elitin uhrausta muuten ei Koska nyt on pelätty, että silloin kahdeksas päivä, kun nyt puhutaan siitä, että Amerikassa menee silloin sähköt ja muuta silloin uh, aikaa. Se on kestää joku parikymmentä minuuttia jotain. Ei se on niin iso juttu. Nyt on uutisoitu, että joo, että kaikki sähköt menee ja muuta, joka liittyy siihen muuta päivän että nyt ne elitti pelkää, että nyt ne, nyt ne valkohatut tekee sen. Ja niin se silta, sen lähellä on semmoinen armeijapeissi, Eli sieltä estettiin nyt sitten ison kaluston tuleminen, jos silloin kahdeksan päivä lähtisi liikkeelle. Niin siellä on estetty, estetty isosti liikkeelle pano. Tietysti on olemassa helikoptereja ja muuta, mutta se on vähän vaikeampi sitten niillä ja niitä ei ole niin paljon. Niin ne voi hidastaa sitä prosessia tällä tavalla. Eli tämä oli tämmöinen, tämmöinen tota epätoivoinen teko, koska niillä on nyt tämän... Uh, pupupöksyssä niin sanotusti, mutta tässä on kauan se, miksi valkohaituilla, tämä on mun teoria siitä, että miksi valkohaituilla on kestänyt niin kauan tehdä sitä, että pistetään kaikki perarit linnaan ja niin edespäin. ja sitten kaikki koopituotannut jutut ja muut, mitkä on hilarit ja niin edespäin, niin tota, miksi on kestänyt niin kauan, ja sitten aina puhutte, että okei, nyt se tapahtuu ensi viikolla, nyt on tarkka päivä, nyt se tapahtuu, ja sitten ei tapahtunutkaan, ja sitten on taas, okei, taas sen takia, että on pitänyt tehdä ja sanoa, tuoda se ilmi julkisesti täällä ja näillä tietylle porukalle, koska vastapuoli seuraa. Mitä tapahtuu, kun vastapuoli seuraa Ne näkee, että huomessa tapahtuu tai ensi viikolla se tapahtuu. Ne rupeaa tekemään vastatoimia. Että okei, nyt, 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 tehdään tämmöiset strategiat, nämä, nämä, systeemit tehdään nyt, että ne tulee, jos ne ensi viikolla tulee. Ja ei tapahtunutkaan mitään. Miksi näin? No, koska sitten valkohatut saa sitä dataa, että miten vastapuoli toimisi, jos, jos me tehdään näin. Eli silloin on koko ajan niin tarkkailtu vastapuolta samalla, että okei, vähän, vähän niin kuin laitettu sinne pelkoa persensä ja sitten okei, no nyt ne lähtis tonne pahamman suuntaan, ää, niillä on tuolla vissi, tuolla on bunkkerit, ne valmistelee tonne maalle, tommosia mestoja, sinne ne piiloon. Nyt niillä on nämä mediat, näihin ne on yhteyksessä silloin, näihin medioihin, näissä ne välittää tietoa, eli ne on, täällä on suunnitelmat, ne tekis ottaisiin mediahaltuja, ää, niillä on vieläkin tänne New Yorkin poliisiasemaan tämmöinen oten Eli ne pystyy tämän kautta sitten ottaa kyllä vielä poliisivoimiakin. Ja, eli täällä on tarkkaillut tehnyt suunnitelmaa, että mitä, nämä ja nämä pitää vielä purkaa ennen kuin me voidaan tehdä. Eli sen takia sitten on monta kertaa sanottu, että näin ja näin, näin. Se, että onko kahdeksas päivä nyt se vihdoinkin, en tiedä, saattaa olla, että ei ole vieläkään. Eli tässä koko ajan ostetaan panoksia. Ja nyt toi siltä juttu tossa, niin, niin tota, Hienosti, hienosti, joo. No, BDD on saatu kiinni. Tässä mennään astetta eteenpäin. Salson pois pelistä. Kate on nyt niinku uusi versio kehissä. Sitten näitä on kuollut näitä jotain edespäin ja tota... No, näillä mennään. Mä koitan nyt ettei tästä videosta mitään tunnin videoo, niin... Mutta kaikki asiat menee kyllä hyvää suuntaa. Välillä on vittumaisia päiviä, mutta ehkä näistä menään eteenpäin. Pitäisi enemmän tosiaan meritoida ja tota, nostaa omia värähtelyitä. Et täytyy varmaan vetää se viikon, viikon paasto sitten, vesipaasto. Eli pelkkää vettä viikon aikana. Ja en tarvitse siihen mitään neuvoja, että älä nyt tee sitä ja te älä, älä niinku, että se on liian pitkä ja. Ah, bla, bla, bla. Mä oon tehnyt sen viiden päivän vesipaastoja aikaisemmin. Mä olisin hyvin voinut on vetää viikon. Ei se niinku tuntunut pahalta. Ja tietysti se voi aina sitten keskeyttää, jos se tuntuu, että okei, nyt on niin, niin huono tai muuta. Mutta se, että et siinä, siinä, on niin paljon positiivisia vaikutuksia tuossa paastossa kyllä, että sitten keho rupeaa käyttää kaikkia kuona-aineita ja muita pois. Ja sitten tulee se autofagia siinä päällä. Ja... Uh, onko se nyt oikein sana autofagia? Auto... Joku semmoinen kuitenkin. Niin, niin tota, starttautuu systeemit uusiksi ja <coughs> se on aina hyvä välillä tehdä. Sen takia tietysti uskonnollisessa kulttuurissa sitä tehdään sitä, sitä vastuja, niin että se on hyväksi ihmiselle, keholle. Samalla pääsen tuosta sokerihimosta nyt niin sitten eroon ja niin edespäin, niin tota, tällaisia toimenpiteitä. En ole vieläkään niitä kahta koru laittanut myyntiin, mutta siellä on ne aikaisemmat, tilatkaa niitä. Ja laitan ne muutamatkin sinne vielä eteen lisääkin niitä teetäkin saa sieltä. Kansi tilata teetä kelkopiste. Oletteko tsekannut muuten sitä, äh, kauppaa aikaisemmin? Siellä on muutamia tyyppejä, mitkä tilaa sieltä niin jatkuvasti, tai äh, en sano jatkuvasti, mutta toistuvasti, että on niin tilannut aikaisemmin ja sitten tilaa uudestaan. Että selvästi ne teet on aika hyvässä suosiossa. Nyt tän tota, just pari päivää sitten niin sitä Jervameit Roipos teetä Niin tota, tai siis vissi henkilö, mikä tilassa sen maistelusetin, missä on seitsemän eri, eri teetä a, pienissä määrin, niin voi vähän maistaa, mistä tykkää, sitten voi tilata sitä isommassa määrin, niin se tilasi sit suoraan kolme, kolme isoa settiä sitä. Niin tota, joo, jos teestä tykkää, siellä on niin yrttitee juttuja, missä ei ole muun muassa kofeiinia, jossa on vähän, muista, oliko se jo roivoksessa, taitaa olla vähän, mutta no, Todella vähän on siinä, mutta yleensä niissä ei ole, se on niin perusyrttejä. Ja niissä on kaikki hyviä terveysvaikutuksia sitten kyllä, sieltä sitten lukea tarkemmin. Kanavat löytyy muutama videokin sitten noista yrittäjän terveysvaikutuksista. Ja hyvä makusia. ja uh, Semmoisia settejä, mitä oikein muualta mistään ei saa. Ja tota, niin, yrittäjä. Niitä kansi maistella suosittelen kyllä kaikille. ni niitä on kiva myös tehdä sitten ja, ja tota, siinä on kiva homma ja saan vähän sitten sivutulaa siitä. Suomen Galaktisen Liitolla ja niin edespäin ja, tota, Niin saa lahjoittaakin jos haluaa tukea näitä, näitä toimintasysteemeitä niin, niin saa lahjoittaa rahaa Niin sit voidaan järjestää kaikenlaista tapahtumaa ja niin edespäin ja Se Astralian projektioryhmä löytyy jossa kiinnostaa harjoitella sitä ja to, tosissaan niin kun olla projekteissa mukana niin mulla on ne CIO uh, Mondra-instituutin äänitteet muun muassa Ja tota sitten ne protokollat ja niin edespäin niin, niin tota Meitä on joku vähän vajaa 90 ihmistä siellä ryhmässä jo. Meillä on nyt tänne eka miitti, missä sitten vähän käydään läpi sitä, että kun siellä on harjoituneempaa porukkaa, jotka on onnistunut näissä astra projektiossa ja sitten on näitä vähän uusimpia ja mä oon aika uusi tässä, niin voidaan jakaa vinkkejä keskenään ja vähän niin kuin edistymistä jakaa, mitä ollaan edistytty tässä. Sen toisiamme. Niin se on Facebookissa ja Telegramissa. Ne liikit on tuolla videolla. Jos ei ole, niin kattokaa se aikaisempi video, Astra-projekti video minkä mä tein, niin siellä on linkit siinä, siinä videossa alla. Olenko koskaan miettinyt Oman teepainan suunnittelemista. Teekasölpiste.netissä se on helposti mahdollista. Suomalainen sivusto. Siellä on paljon grafiikoita, mitä sä voit käyttää, sä voit hakea vaikka hakusanalla ruusu. Sä voit ha hakea vaikka skeittaus hakusanalla. Millä tahansa hakusanalla löytyy paljon valmiita grafiikoita. Tai sä voit ladata sinne omia valokuvia. Omia kuvia tai suunnitella jonkun oman lokon ja käyttää sitä. Tässä on myös hyvä idea, jos, on, jos on graafisesti hyvä, niin sähän voit suunnitella jonkun hienon T-paidan ja tilata niitä 10 tai 20 kappaletta ja myydä niitä sitten vaikka 5 euroa kallimalla eteenpäin ja tehdä semmoista pientä sivupisnestä siinä. Tämä on mahdollista takeashirt.net-sivuston kautta. Nyt on kesä tulossa. Suunnittele itsellesi sitä kaverille joku kiva teepaita. paita Kalaktinen.net-sivustolta löytyy myös Suomen Galaktisen liiton hienoja tuotteita. Siellä voi suunnitella t lisäksi myös huppareita, kasseja, laukkuja, pipoja, teemukeja. Kaikenlaista kivaa. Suosittelen. Linkki on tuolla videon alla. On aina ollut. Tulee aina olemaan. Vespa suosittelee. Sure. Teekaör